Joo, tervetuloa katsomaan Karhu TV:tä. Näette karhut aitona oikein. Ihan oikea anna. Joo, tietenkin. No eläpäs nyt kovin pussaille näin aamusta. Tuolla on unajat ja leivä. Karhut pitävät suo karjalaista emonaa. Kauathan kaikki tarhan karhut varttuneet suokarjalaisen hoivissa jo ihan pennusta lähtien. Oliko se väkevä? Tää on putaattia sitä heille. Tuolla reuhotat pahasti itse. Istuppa siihen. Istu.